Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan uutta Crash Bandicoot läpipelujaksoa. Jaksonumero alkaa olla tällä kertaa jo 8 ja musta tuntuu, että me ruvetaan olemaan aika hyvin täällä pelin loppupuolella. Meillä on Dr. Nitrous Prio, johon jäätiin viime kerralla. Mä silloin viimeksi pohdin, että mennäänkö me heti siinä, tai että mentäisikö siinä edellisessä jaksossa, oltaisiko menty tähän, mutta ei menty. Eli tää on tää pähkähullu tohtori, joka auttoi Cortexia muun muassa siinä, että Crashista tuli tällainen epäonnistunut eläinkoe. Mä en oo itse asiassa tätä bossia koskaan pelannut, mutta... Tai siis mä oon nähnyt tästä joskus jonkun videon, mutta mä en oo koskaan tosiaan siis pelannut tätä. Eli tää heittelee tommosia pulloja meitä päin, ja sitten meidän pitää pomppia noiden vihreiden öttimöttiästen päälle, joita se lähettelee. Ja se laittaa siis useamman kerran, okei. Tää on hankalaa heti ensi alkuun, koska mulla ei oo akua, ja te tiedätte miten tarkka mä oon yleensäkin ollut tässä pelissä. Ja sitten täytyy väistellä koko ajan. Tässä kyllä niinku jos jossain tää syvyyden hahmottaminen saattaa tulla ongelmaksi. Eli jos me pelataan koko jakso tätä Nitrous Prioa, niin älkää hätääntykö siitä, se on vain tyypillistä, koska minä en osaa pelata. Nyt mä väistelen nuo tuolta ja sitten yritetään pompata päälle siitä eka ja siitä toka, hyvä. Ja tosiaan muuten mun facecam on tällä kertaa eri kulmassa. Se on aiemmin tullut tuolta sivulta teille, niin nyt te näette sen. Ei olisi pitänyt vissiinkään osoitella, ei olisi vissiinkään pitänyt näyttää teille, mutta niin siis facecam on tullut ennen tuolta, nyt se tulee suoraan edestä. Kertokaa, onko tää parempi kuin se edellinen ja kummasta tykkäätte enemmän, voi hyvän aika, tai onko joku muu kulma, johon te sen haluaisitte, koska mä pystyn sitä aika vapaasti säätämään. Mä onnistuin vihdoin nimittäin pistämään ton kameran jalan semmoiseen paikkaan, että mun pitää edes mä siivosin mun tuota työpöytää siten, että mä pystyn nyt oikeasti pistämään tuon kameran jalan tuonne taakse hyvin. Se ei oo ennen nimittäin mennyt sinne kunnolla. Ja näitä piti taas väistellä. Siis tää on kyllä niinku oikeasti just, että mä... Apua, nyt meinaa mennä taas saman tien hirveäksi valitteluksi, mutta mä en tykkää siitä, koska... Tai siis, että tässä pelissä hahmottaa niin kauhean huonosti tämän syvyyden. Ja siis nuo on kyllä niinku vielä oikein erityisen hankala olosia nuo tuota... Mitä nää nyt on nimeltään. Nää vihreät limaoliot, mä en tiedä mikä niiden nimi on. Mutta eiköhän tässäkin se, että niin kuin rauhassa ja keskittyy, niin se on kaiken A ja O. Ja mitä enemmän pysyy tuolla ilmassa, niin sen parempi. Ja sitten täytyy ländetä mahdollisimman kauas noista. Oi, se heitti 3 pulloa, hyvä. En sentään kuollut saman tien. Mä säikähän, että mä olisin ottanut damakea tuosta, mutta en sentään. Heittääkö se siis aina niin kuin joka kerta yhden tuon? Voi hyvänä aika, mä ärsytti siis tuhannes. Mun pitää saada akuaku jostain. Mä olisin voinut ennen jakson kuvausta käydä hakemassa itselleni akuakun, mutta en sitten käynyt. No eiköhän tää melkein tästä mene kohtapuolin lävitte. No, saa nähdä. Nyt mä saatiin yksi akuaku, se on hyvä. Toki peli alkaa olla loppupuolella, niin se on ihan ymmärrettävääkin, että tää on vähän haasteellisempi bossio. Mutta joo, meikä tänään on tuota tiistai, kun mä nauhoittelen tätä. Ja mulla oli tänään viimeinen koeviikon päivä. Nyt loppu tosiaan koeviikko. Mulla oli tänään ruotsin suullinen koe, tai oli sitten tai niin, ruotsin puhekurssin koe, kävin sellaisen. Oli kyllä ihan mielenkiintoinen koe, mä sain siitä 8. Siinä meillä tuo ruotsin puhekoe oli siis semmonen, että siinä oli 3 osaa. Ekana oli tekstin lukeminen ruotsiksi, sitten piti tiivistää teksti tai suomenkielinen teksti omiin sanoin ruotsiksi. Ja sitten piti vikassa osuudessa, oli semmonen parikeskustelu, se oli tosiaan siis parikoe. Ja nyt tuo vissiin vielä kertaalleen viskaa meitä noilla juomapulloilla. Joo, ja sitten seuraava... Ei hitsi! Mä ois pitänyt väistää toiseen suuntaan. Mä oisin melkein saanut voitettua ton Brion, voi hyvänä aika. No ei mitään, ei tää nyt niin haasteellinen ole kuitenkaan. Pikkasen vaan jaksaa keskittyä, niin sillä selvä ja sillä pärjää hyvin. Jos mä en ois menettänyt tuota akuaku tuossa, niin mä oisin varmaan voittanut ton. Mutta joo, tosiaan siis... Sain 8 siitä puhekokeesta, me saatiin heti tietää tulokset. Se oli oikein semmonen, olen tyytyväinen siihen numeroon. Svenska är ganska lätt ämne om man måste studera det. Sanotaan tuollainen hieno virke nyt tuohon väliin ruotsiksi. Ei ruotti siis mikään mun niinku ihan ehdoton lemppariaine toki ole, mutta se on silti siis semmonen, että jos niinku vähäkään kiinnostaa ja haluatte opiskella jotain niinku tavallaan vierasta kieltä, mutta joka on oikeasti melko helppo, niin opiskelkaa ruotsia. Se ei ole niin vaikeaa ja siitä saa paljon pisteitä kaikkialle, niin se on tosi mukava kieli. Mä taisin siitä jossain striimissäkin sanoa, että semmonen olisi kyllä niinku ehkä ikuisuusunelma, että osaisin niin hyvin ruotsia, että voisin joskus voisin joskus pitää kokonaisen striimin ruotsiksi. Mitä? Tuo kaveri... Menikö se siihen? Jaha! Meillä on joku Hulk vastassa. Onko tää... Mä itse asiassa mä oon tästä nähnyt vissiinkin joskus jonkun videon. Elikkä sun pitää pomppia näiden tuota... Ai kamala. Toivottavasti mä saan tuon akuakun takaisin.
Eli pitää tuota odotella, että se tulee tarpeeksi lähelle ja sitten pomppaa tuon tuota päälle. Käyttää näitä kiviä. Ihan kamala bossi. Hyi kauhean. Nyt mä oon ihan rauhassa. Antaa sen tulla tarpeeksi lähelle kertaalleen ja sitten vielä siitä. No niin, hyvä se kuoli. Ja putoa sinne alas. Ihan oikeasti. Ei oo kyllä vähän aikaa jännittänyt bossi näin paljon. Siis mä oon nähnyt tuosta joskus jo videon nyt, kun tuo teki tuon, että tuo vetää nuo taikajuimat itteensä, mutta mä en muistanut, että tuommoinen käy. No se on läpi ja se on pääasia. Tää on kyllä oikeasti jännittävä peli. Ja me ollaan The Lab-tasossa. Mut siis mä oikeasti luulisin, että me ruvetaan siis ihan olemaan pelin loppupuolella. Ei varmaan enää kauhean monta jaksoa, niin saadaan tää Crash Bandicoot lävittää. Joo, tämän tason mä myöskin tiedän. Tää on ihan perseestä. Tää on just, tässä on näitä hiivatin trolliansoja, sun täytyy olla tosi tarkkana ja muuta vastaavaa. Jos me saadaan bossia tää tuota... Jos me saadaan bossia tähän taso lävitte, niin se on ihan riittävästi tähän jaksoon. Nyt sitten vedetään ovi auki. Ja tässä on siis, tässä on kaikki nämä sähköansat ja me niinku kaikki mahdolliset esteet, joita me ollaan periaatteessa kohdattu peliaikana. Mitä tää tekee? Se avaa tuon oven ja tuo varmaan sulkeutuu itsestään. Eli tehdäänpä näin. Joo, eli siinä täytyy vaan olla nopea. Mä en tiedä, onko tässä tasossa checkpointtia, mutta mä toivon, että on. Koska jos ei ole, niin voi tulla ongelmalliseksi se homma. Nyt ihan rauhassa. Tääkin on siis tämmönen taso, että mä en tosiaan aio yrittää niitä speedrun-reliikkejä ja kaikkia muita, joita tästä pelistä voisi kerätä. Vaan mä ihan, mulle riittää, että mä pelaan nämä perustasot lävitte ja sillä mennään. Mitäs tuo tekee? Tuo avaa tuon oven, okei. Ihan rauhassa. Antaa sen mennä kertaalleen kiinni. Sitten nuo sähköt tuolta ja nyt jos avataan, niin näin ikään. Ja tuota, tämän, mä oon nähnyt tästä tasosta kanssa joskus videon. Mä tiedän, että näitä boksikasoja ei saa hajottaa silleen niinku, tai ei saa vaan spinnata, koska tuolla on TNT ja sä kuolet siihen, jos sä teet semmosen nopean spinnin. Tää on ehkä koko pelin pahin trollitaso ja mä en oikeasti tykkää siitä yhtään. Mutta nyt kun saatiin se sieltä, niin voidaan kaikessa rauhassa mennä eteenpäin. Ja oi, siinä on meille checkpointti, luojen kiitos. Ei ole tullut vielä yhtään tyyliin kuolemaa tässä tosossa, koputtaan puuta. Mutta joo, tosiaan siis, tää oli kyllä niinku ehkä haasteellisin koeviikko nyt lukiossa, joka mulla on tähän mennessä vielä ollut. Ei välttämättäkään siksi, että mulla olisi ollut niin vaikeita kursseja, vaan siksi, koska siis musta tuntuu, että mä stressasin enemmän kuin tyyliin ikinä. 3, 4 ja 5 mun pitää ihan laskea, että mä hyppään oikean määrän kertoja tässä. 2, 3, 4 ja 5. Mutta niin, se mitä olin sanomassa, niin siis tää on ollut tähän mennessä kyllä niinku lukion stressaavin koeviikko ihan helposti. Siis mulla oli tässä jaksossa tuota tosiaan uskontoäikkä, ruotsin puhekurssi, 2 historiaa. Ja mikähän mulla oli vielä yhtenä aineena. Mulla oli kuitenkin 6 kurssia tässä jaksossa ja se oli kyllä niinku... En tykännyt oikeastaan, tai siis en voi sanoa, että en olisi tykännyt, mutta oli kyllä siis ihan tosi haastavaa, oli ihan tosi haastavia oppiaineita kyllä. Ja nyt mä teen sillä tavalla, että antaa noiden sulkeutua kertaalleen, sitten lyödään ne uudestaan auki. Siis mä muistan, että tää taso olisi ollut hankalampi, mitä tää tekee, eli se avaa meille tuosta sillan, okei. Odotetaan rauhassa ja sitten tehdään se uudestaan. Sitten katsotaan, mitä tuolla oven toisella puolella on. Siinä on hyppy heti ensimmäisenä ja sitten tulee 2 lyötävää boksia. Okei. Ja ne tekee mitä? Ne avaa oven ja sillan, okei. Eli odotetaan, että nuo sähköt tulee kertaalle ja nyt sitten mennään tästä rauhassa. Hyvä. Ai, no voi hyvänä aika. Mä näin, että sieltä tuli tuommoinen, mutta mä en jaksa vetää tätä näin kaukaa asti. Kokeillaanpa, voiko tämmösen tuhota. Sua ei voi tuhota. No niin, justiinsa. Pitihän se arvata. Mä mietinkin, että nuo näyttää siltä, että noita ei oikein voi tuhota. Ne voi stunata hetkeksi, jos niihin... Miten tää toimii? Mä vaan hyppään se yli. Se on ehkä kaikkein helpointa. Tai sitten mä hyppään suoraan tuonne rotkovi hyvänen aika. Siis tää ei ole niin vaikea taso. Miten mulla aluksi meni niin hirvittävän hyvin? Voi, että... Siis tää Crash on kyllä niinku... Tää on ollut kyllä... haasteellisin tasoloikka, jonka mä oon ikinä pelannut tähän mennessä. Mutta toisaalta tää on kyllä ollut myös tosi mukava tasoloikka, että siinä ei oo kyllä ollut mitään ongelmaa. Kerkeän tästä hyvin vielä. Nyt pitää sitten olla varovainen se yhden heittelijän kanssa. Eikö niin, se ei tullut ihan vielä tässä, se tulee nyt. Noniin. Nyt mä vaan kuolen, hyvä. Ja otetaan siitä checkpointti. Loistavaa, ei mitään kiirettä. Tuolla on kasa TNT:tä. Mä en tiedä, olisiko siellä aamuun pakko tuhota ne. Mäpä meen takaisin. Voiko tässä reunassa? Tässä voi odottaa, no niin, hyvä homma.
sitten tuolla näkyy taas tuommoinen sähköukkeli. Mennäänpä sitten vaan suoraan. Hyvä. Mä en tiedä, miten mä väistin tuon kaiken, mutta se ei mua haittaa. Mä lyön nämä vasta seuraavalla kerralla. Niin kuin näin ikään. Ei mitään kiirettä. Limaolioita ja sähköä. Todella epämukava kombo. Eli nyt siihen väliin. Sitten katsotaan, mitä tuolla odottaa. Siellä odottaa elämiä, eli varmaankin tason loppu. Sitten sähköt tulee kertaalleen, ovi auki ja menoksi. Elämät mukaan. Oven takana meitä odottaa sähköä. Hyvä, että ei juossa suoraan. Ja nyt mennään saman tien tästä. Ei mois... Okei. Mä en tiedä ihan puhdista tuuri, että mä onnistun ajoittamaan tuo hypy oikein. Ei haittaa. Ja siellä näkyykin jo maali. Äkkiä pois tästä tasosta, ei varmaan jäädä ottamaan boxe. Nyt tuo crashin oli kyllä niinku enemmän kuin kohdallaan. Voi hyvän aika, me selvittiin tästä tasosta. Ihan kauhea. Ja siis tuota, nyt on itse asiassa semmonen homma, että jos me mentäis tuonne ylöspäin, niin me päästäis tänne Stormy Ascentiin. Ja tuota, musta tuntuu, että meillä ei kuulkaa ole enää kovin montaa tasoa jäljellä, mutta me voitais lopetella tää jakso Crash Bandicoot läpipeluuta tähän. Tää saattaa olla selostuksellisesti ehkä omituisin jakso, joka mulla on ollut, mutta ei se mitään. Kiitti kovasti, että katoitte. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys. Jakakaa kanavaa muille, jos luulette, että hekin tykkäävät, te voitte itse pistää kanavan tilauksiin, niin kyllä te tiedätte, miten toimia. Tulevaisuuteen saakka ei mulla enää muuta. Mie olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!